Anmari Patsir, Revanton kokoomuksesta. Joo, Petri Sarvamaa Euroopan parlamentista. Saa tulla haukkumaan, saa tulla kertoa terveisiä Brysseliin, saa tulla keskustelemaan siitä, että mikä on Suomen asema Euroopassa ja mikä tämä tilanne on meidän Suomessa. Ja ollaanko menossa niin parempaan suuntaan vai huonompaan suuntaan ja mitä meidän pitäisi tehdä. Meidän suomalaisten meppien, nimittäin hei, mä kerron teille yhden jutun, joka saattaa tulla teille yllätyksenä. Se on se, että yksikin suomalainen meppi pystyy oikeasti vaikuttamaan Euroopan parlamentissa, jos vaan sen tekee. Mutta tästä mä mielelläni kerron lisää. Mitä vasta teillä on tällä hetkellä siellä päivän polttavat asiat ja aiheet, jotka siellä käsittelette? Valitettavasti ne ajankohtaiset aiheet on hirveän paljon ollut tätä, minkä tekin olette kaikki päivittäin lehdestä luette, että negatiiviset huonot uutisethan niin kuin sillä lailla hallitsee tätä touhua ja silloin aina, että jos sä tiedät, että jos sä teet jotakin hommaa tai duunia tai yrität saada jalkapallojoukkueet potkii samaan suuntaan tai mitä vaan, niin silloin jos kaikki energia ja aika menee siihen, että yritetään saada se homma pysymään niin kuin jotenkin kasassa, niin silloinhan tilanne ei ole niin kuin paras mahdollinen. Ja nythän meillä menee hirveän paljon aikaa siihen, että me käydään ikään kuin tämmöistä perustavaa laatua olevaa niin kuin, tavallaan rakennetaan perustuksia uusiksi. Että talo on niin kuin puoliksi vajonnut sillä yhdestä kulmasta suohon ja nyt se pitäisi niin kuin ne perustukset rakentaa uusiksi. Ja se on aika iso homma. Tarkoitan täältä tietysti tätä finanssikriisiä ja sen jälkeen velkakriisiä ja sitä, että pidetäänkö me niin kuin nämä valtiot kasassa, pidetäänkö me euro kasassa, pidetäänkö me ne valtiot, jotka eurossa on siellä vai joutuuko ne lähteen ulos. Niin kuin tämmöisiä kysymyksiä ja näiden kanssa menee hirveän paljon aikaa. Mutta sitten semmoisia, mitkä koskettaa ihan jokaista suomalaista, mitä mulla on niin kuin koko ajan mun salkussa, niin on esimerkiksi liikennepolitiikka ja samoin maatalouspolitiikka, jotka koskettaa erittäin suuresti meitä kaikkia, jotka nyt tässä torillakin esimerkiksi mietitään, että ostetaanko me tuolta suomalaista elintarviketta, ruoka-ainetta, raaka-ainetta vai ostetaanko me se jostain muualta tulee. Voitko kertoa muutaman sanan Itämerestä, sen turvallisuudesta ja ympäristöstä EU-mukana? Itämeri on maailman vilkkaimmin liikennöity ja ahtain väylä, jos kulkee käsittämätön määrä öljyä ja tavaraa tälläkin hetkellä. Ja sitä työtä tehdään itse asiassa tuo Euroopan unionissakin, nimittäin Itämeri on ensimmäinen tämmöinen Euroopan unionin alue, johon EU perusti oman strategian. Mä oon itse tässä EU-Itämeri-ryhmässä parlamentissa aktiivisesti mukana ja esimerkiksi nyt maanantai-aamuna, kun lähden tuosta aamu 6 Helsingistä taas Brysseliin, niin siellä on ohjelmassa muun muassa tiistaina semmoinen Itämeri-ryhmän kokous, jonne mä oon saanut järjestymään suomalaisen alustajan, joka kertoo öljyntorjuntatyöstä Itämeren rannikoilla ja ihan semmoisesta ihan ruohonjuuritason hommasta, kansalaisjärjestö vapaaehtoishommasta, että jos tapahtuu vahinko, niin mitä sitten tehdään. Ja nämä on niitä todellisia oikeita asioita, joita täytyy yrittää viedä siellä eteenpäin. Yhtenä esimerkkinä, mutta Itämerellähän on valtavasti kaupallista merkitystä, sitten sillä on strategista, turvallisuuspoliittista merkitystä, mikä on yksi mun lempilapsistani. Että mä oon paljon maailmaa reissannut koko ikäni journalistihommissa ja perehtynyt tuohon turvallisuuspolitiikkaan ja ulkopolitiikkaan aika paljon. Ja se on yksi semmoinen asia, josta meidän Suomessa itse asiassa puhutaan ihan liian vähän, mutta siinä on hirvittävän paljon mielenkiintoisia juttuja. Itämeri on myöskin energiameri ja se liittyy tähän turvallisuuspolitiikkaan hirveän paljon, että siihen, että miten Venäjän ja EUn välinen energiasuhde on. Avaatko vielä, vähän tuossa puhuitkin jo, viittasit ruoasta, olet ruokameppi, mitä se tarkoittaa? No mä julistin itseni ruokamepistä, kun mä aloitin Euroopan parlamentissa meppinä. Se tarkoittaa hirveän monia erilaisia asioita. Ruokahan on meille kaikille tärkeä asia ja harvemmin tulee ajatelleeksi täällä, ollaan nyt sitten Kehä Kolmosen sisäpuolella tai ulkopuolella ja missä tahansa suomalaisessa taajamassa, kun kaikella kunnioituksella näitä meidän suuria marketteja kohtaan, mutta kun sä menet tonne isoon markettiin ja käyt ne hyllyt läpi, niin ei ihmiset välttämättä aina mieti sitä, että mistä se tulee, vaan katsoo sitä hintalappua ja
Mulle on kauhean tärkeää se, että meillä pysyy Suomessa edellytykset tuottaa kotimaista puhdasta ruokaa ja niin, että se myöskin kannattaa sille ruoan tuottajalle ja viljelijälle. Että meillä on valitettavasti kaupungeissa aika paljon, mä oon itsekin kaupunkilaispoika, mutta semmoinen käsitys, että nämä maajussit vaan nostaa tukiaisia ja ajelee sitten mersuilla tuolla pellon reunaan, mutta se ei nyt ihan pidä paikkaansa ja sen takia niin mä oon itse tehnyt nyt paljon tuolla parlamentissa töitä tämän EU-yhteisen maatalouspolitiikan kanssa, koska me uusitaan sitä just seuraavalle kaudelle, joka ulottuu vuoteen 2020 asti ja nyt on menossa just viimeiset ratkaisuhetket siinä, että mä juoksen aika paljon sen asian eteen, että meillä pysyisi Suomessa sellaiset edellytykset, että kun mä oon EPP sekä Euroopan kansanpuolue, eli kokoomuksen meppinä, niin mä istun siinä parlamentin suurimmassa ryhmässä. Meillä on 38% Euroopan parlamentin paikoista tällä hetkellä. Ja se tarkoittaa sitä, että se tietysti oikeasti myös vaikuttaa, että tässä maatalouspolitiikassa ja siinä ruoantuotannossa tarkoittaa sellaisia asioita ihan suomen kielellä, että minkälaisen byrokratian suomalaiset viljelijät joutuu jatkossa toimimaan, minkälaisilla edellytyksillä vaikkapa lihakasvatus Suomessa saa sen homman pysyä kannattavana tai maidon tuotanto. Ja silloin puhutaan tukiprosenteista, mutta ei se ole niin yksinkertaista se, että ajatellaan aina, että sitä kaadetaan vasta tukea tuonne maanviljelijöille. Mutta jos me lopetettaisiin tämä EU-yhteinen maatalouspolitiikka, niin mä veikkaan, että muutaman vuoden kuluttua te ette löytäisi tuolta mitään muuta suomalaista tuolta K-marketin tai S-marketin hyllystä kuin perunat ja kaalin ja muutaman muun. Ja sitten se loppu, mitä kasvatettaisiin Suomessa, niin se maksaisi niin paljon, että ei sitä sitten enää ostaisi, kun nämä kuuluisat osinkomiljonäärit, vai mitä ne nyt oli. Luomu on semmoinen juttu, että siinä on suomalaisella ruoantuotannolla iso mahdollisuus ja ylipäätään ei puhuta liian tiukkapivuisesti pelkästään luomusta, vaan myös lähiruoasta ja sitten puhutaan mielellään myös villistä ruoasta, eli siitä, mikä kasvaa suomalaisissa metsissä ja järvissä ja nyt kaikki muistetaan tarinat siitä, kuinka japanilaiset ostaa tätä matsutake-sientä ja maksaa siitä 1000 € kilo vai mitä ne maksaa. Ja meillä on niin mahdollisuus tehdä monta muutakin tämmöistä juttua. Mutta tämä vaatii semmoista, mikä suomalaisilla ei ole ollut kauhean suuri vahvuus, eli markkinointi ja kyky niin kirjoittaa se tarina. Ja tässä mä näen valtavan paljon mahdollisuuksia suomalaisilla. Ihan sieltä alkutuotannosta niin myös elintarviketeollisuuteen. Kaupoilla menee jo muutenkin niin hyvin, että niitä ei tarvitse niin paljon joka päivä ajatella, mutta tämä alkutuotanto ja tuottaja ja sitten ennen kaikkea sinä ja minä, siis niin kuin jokainen kansalainen, että haluat sä ostaa mieluummin jonkun semmoisen pakatun elintarvike, joka on täynnä lisäaineita ja se säilyy 5 kuukautta tuo hyllyllä, niin että se muuttuu minkään näköiseksi, vai haluaisitko mieluummin ostaa tuoretta kasvatettua lihaa tai mitä hyvänsä se ikinä onkaan kasvista. Niin kyllä mä ainakin mieluummin menisin ostaa sen tuosta tuottajalta, mutta meillä ei ole mitään mahdollisuuksia tällä hetkellä käytännössä siihen, siis suurimmalla osalla suomalaisista. Muuta kuin että sattuu asumaan jonkun tuottajan vieressä, että tässä olisi valtavan paljon tekemistä ja silloin nämä kaikki kytkeytyy toisiinsa, nämä asiat. Luomu, lähiruoka, villiruoka, puhdas ruoka, suomalainen ruoantuotanto. Se olisi muuten ihan valtava kansantaloudellinen juttu, jos me niin oikeasti pystyttäisiin tämä. Samalla lailla kuin Ruotsissa esimerkiksi on tehty ja Tanskassa, niin siellä on oivallettu se, että nämä huippukokit on tehnyt niille maille niin kovan maineen. Meillä ei ole vielä tajuttu, että me ajatellaan, että se on jotain semmoista eliitin hömpötystä, mutta meidän pitäisi myös satsata näihin ihan huipputyyppeihin. Et samalla kun Suomi haluaa voittaa lätkässä maailmanmestaruuden, niin Suomen pitäisi haluta voittaa maailmanmestaruus myös kokkikilpailuissa, jonka jälkeen ihmiset tulisi katsoa, että mitä tää on tää suomalainen ruoka. Nyt ne menee kaikki Kööpenhaminan syömään tanskalaista ruokaa. Tai Ruotsiin, Tukholmaan. Jotain konkreettista Vantaalle. Voidaanko sitä tehdä siellä EU:ssa? Kaikki tämä, mistä puhun, on sellaista, joka voidaan ajatella konkreettisena asioina vantaalaisille. Ihan missä tahansa torilla mä kierrän ympäri Suomea koko ajan, minkä mä ehdin tuolta hommalta, että mä lähden maanantai-aamuisin tuonne joku torstailulla takaisin. Ja sitten mä aika paljon yritän olla eri puolilla Suomea. Ja se on sama kysymys joka paikassa, että no mitä se EU meille tekee?
silloin voi niinku kysyä myöskin toisinpäin, että semmoiset asiat, jotka on niinku itsestään selviä, niin niitähän me ei koskaan tulla ajatella. Eikä me ajatella niinku niitä hyviä asioita, vaan mehän ajatellaan aina valitettavasti. Mediahan elää niinku negatiivisista uutisista. Et tänäänkin kun luette netistä lehtiä tai ostatte tuolta lehden, iltapäivälehden tai mitä tahansa ja avaatte illalla telkkaria ja rupeatte katsoa uutisia, niin kuinka monta hyvää uutista siellä kerrotaan? Ei siellä kerrota yhtä ainutta hyvää uutista, mutta senpä takia tämäkin, että mitä se EU on tehnyt Vantaalle tai mitä se EU on tehnyt kenelle tahansa Suomessa, niin kyllä se lista on tosi pitkä, mutta sen tajuaa sitten vasta, kun sen kääntää toisinpäin, että lähdetään niinku sieltä päin liikkeelle, että tätä EUta ei olisi koskaan ollutkaan. Jos tätä EUta ei olisi koskaan ollutkaan, niin mä luulen, että tässä olisi ollut jo yksi sota välissä sen edellisen jälkeen. Kiitoksia. Tulkaa ihmiset toki kyselemään Petriltä päivän polttavia asioita meidän kokouksen teosta.